Onko Lintzin Rolle hyvä kuski? Se selvii kohta. Sun tehtävänä on suorittaa 3 eri ajohaastetta tässä Linnanmäen ajoradalla. Tehtävä 1, pujottelu. Ja sit mennään. Yes. Nyt on pisteet laskettu. Se meni oikein hyvin. Jos mä laskin oikein, 5 kardioa, 5 pujottelua, eli täydet 5 pistettä. Tehtävä 2, kaikkien rakastama taskuparkki. Aja. Hyvin menee. Aja vaan lisää. Mä voit katsoa, että jos sä saat pyörätettyä itse uudestaan siitä. Me ollaan melkein ruudussa. Annetaan 4,5. Tehtävä 3. Sulla on 3 kierrosta ajettavana tämän radan ympäri ja sen mukaan tulee pisteitä, kuinka nopeasti sä meet. Aika alkaa nyt. Ensimmäinen kierros mennyt. Toinen kierros oli nopeampi. Kauhea vauhti päällä. Se vetää jo ilman käsiä. Haaste suoritettu. Ootko valmis kuulee sun pisteet? Täydet pisteet koko haasteessa oli 15 ja sä sait yhteensä 14,5. Tuu säkin testaa Lintzille näitä ATV-teemaisia autoradan autoja ja hei, kerro kommenteissa millainen kuski sä oot.